Moro! Mä oon tänään Tampereella. Eilen oli Dune-elokuvan ensi-ilta. Kultasentteri oli järjestänyt siitä tapahtuma. Ja tänään mä pääsen tsekkaamaan Kultasentterin valikoima. Mennään katsomaan. Noniin, nyt on tässä Kultasentterin flagship myymälässä ja täällähän on kyllä valikoimaa vaikka kuinka. Eli löytyy tissotit, löytyy serttiinat. Serttiinä se titaanidiveri. Se on muuten pirun mukava. 3,8 millinen. Semmonen tekisi mieli joskus hankkia. Ja sitten löytyy se, mitä mä lähdin katsomaan, eli Hamiltonin. Hamiltonin tuli nyt Suomeen saataville. Täältä löytyy uutena. Eilen tuli Dune 2 elokuvia, käytiin katsomassa se. Ja täällä on siihen liittyvät 2 mallia, eli Ventura Edge ja Ventura Bright XXL. Näiden Ventura-malliston uutuuksien Ventura Edge ja Ventura XXL Bright. Näiden inspiraationa on ollut Dune Part 2 elokuvaan tehty Desert Watch. Tuo kyseinen Desert Watch on elokuvatekijä Denis Villeneuven pyynnöstä suunniteltu kello vain kyseistä elokuvaa varten. Nämä 2 erikoismallia, nämä noudattaa samaa muotokieltä, samaa tyyliä. Kellojen sininen lume saa värinsä Fremen kansan silmistä, ja myös tuo kelloboksi se on saanut tyylinsä Arrakis-planeetalta löytyvistä temppeleistä. Näitä erikoismalleja on valmistettu 2000 ja 3000 kappaleen rajoitetut erät. Ja tietenkin löytyy koko muu Hamiltonin mallisto, eli löytyy kaki, fieldit, varmaan maailman tunnetuin kenttäkello, palvellut monissa sodissa, ollut monissa käytöissä. Sieltä löytyy elokuvamalleja Murphit, löytyy Automaattiventura, Elvis 80 Dragoni, löytyy Men in Black Ventura-mallia, löytyy Scubaa, löytyy Indiana Jonesista Boltonin mallia ja tuo LCD, todella päheen näköinen retrokello. Ja eihän tuo valikoima lopu siihen, löytyy myös Radon mallisto. Radolta pitää nostona tehdä aina Captain Cookki, todella kiva diveri. Paljon käyttävät materiaaleja, erilaisia ja on kiva merkki. Löytyy Maurice Lacroix, sieltä pitää nostona tehdä tietenkin Icon-mallisto, eli todella kiva 70-luvun retrohenkinen kello. Nämä on aika makeita. Baumet Mercier, se on toinen kellomerkki, mitä löytyy kivasti tuota 70-luvun retrohenkeä. Löytyy Riviera-mallisto, se on ollut nyt kivassa nosteessa kanssa. Sitten päästään niihin merkkeihin, mitkä Hamiltonin lisäksi mua kiinnostaa todella paljon. Löytyy Citizenia, löytyy G-Shockia, on tosiaan G-Shockin Pro Dealeri, eli löytyy myös yläpään mallit. Ja kovan pään sukelluskellot Orista, Sinniä Saksasta ja Seikoa. Tämä Kultasentterin Tampereen myymälä on myös siitä poikkeuksellinen liike Suomessa, että on ainoa Seiko Watch Alone myymälä. Eli täältä löytyy Seikon spesiaalimallit, mitä ei saa muuta kuin näistä putiikkimyymälöistä. Löytyy King Seikot ja muut Seiko Watch Alone mallit. Samoin löytyy Leijona Heritage, eli Kari Voutilaisen kanssa tehdyt yhteistyömallit. Löytyy Oiva pukukelloa, Urho kronografia kaikissa värisävyissä ja tietenkin mun lemppari rannetuntumalta Leijona First Diveri. Ja tähän ei ole pelkästään kelloliike, eli löytyy koruja, sormuksia, löytyy Mont Blanc, millä on todella laaja valikoima. Löytyy tietenkin sveitsiläiset kellot, mutta sitten löytyy kyniä. Mont Blancilla on todella hieno kynämallisto. Jos haluaa vähän spessumpaa kynää, niin kannattaa käydä näihin tutustumassa. Huippukamaa. Mutta löytyy myös nahkatavaraa. Pöitä, kukkaroita ja tietenkin Mont Blancin matkalaukut. Löytyy myös käytettyjen kellojen pre-owned valikoima. Tällä hetkellä valikoimasta löytyy Exploreria useammassa muodossa. Löytyy Omegan Speedmaster Moonwatchia, Paneraita, Grand Seikoa, Omegaa ja monia muita. Olipas tosi hyvä valikoima, todella mielenkiintoisia kellomerkkejä. Ja ennen kaikkea tuo Hamiltonin uusi valikoima, todella laaja ja mielenkiintoisia malleja. Niin elokuvamalleja kuin perinteisiä kenttäkelloja. Mut hei, mä ajattelin, että mä valitsin vielä 5 kelloa, mitkä mua itseä kiinnostaa todella paljon. Ja ne kellot, ne oli nämä. Hieman itsellekin yllätyksenä mun eka nosto on tää uusi Hamiltonin Ventura Edge-malli, mikä tehtiin Dune 2-leffaa. Tää on ennen kaikkea leffaharrastajan kello. Tää on mukava, näyttävä keskusteluavaaja. Mä yllätyin, miten mukavia nämä Venturat on ranteessa, sekä nämä uudet kvartsimallit kuin myös sitten automaatti Elvis 80 Dragoni. Tosi kiva kellomallisto ja mä tykkään aina siitä, kun on pikkusen erilaisia näyttäviä omanperäisiä kelloja. Ja tuo sininen lume, aivan törkeän siisti. Ja tietääkseni näitä uutusmalleja on vain 1 kappaleet Suomessa, eli todella uniikki yksilöllinen kello. Toinen nosto on Seikon uusi Marine Master. Ekan kerran mä näen nämä tuotekuvat, en oikein tiedä mitä mä ajattelen tästä, mutta tämähän on todella mukava ranteessa. Hyvän kokoinen ja tämmönen tosi hyvä all-rounderi sukelluskello. Ei ole niin jytky mitä aiemmat Marine Masterit. Mulle itselle tää maistuu. Näyttää hyvältä ja todella mukava ranteessa. Kolmantena nostona Sinnin U50.
Pikkusen sirompi työkalukello, istuu hyvin jokapäiväiseen käyttöön, mutta on silti todella työkaluvaikutteinen. Tosi toolwatchi. Näissä on spesiaali se, että tämä on täysin tekimentoitu, mikä tekee sen, että tämä kellon sekä ranneke ja kellon kuori, nämä on todella hyvin kestää naarmuntumista vastaan. Näyttää hyvältä ja erinomainen hintalaatusuhde. Neljäs vaihtoehto, se on myös uusi tulokas Suomessa, eli Citizenin Series 8-sarjan kellot. Mä tykkään tästä GMTstä. Tässä on vähän tämmöistä suklaria ja myös ilmailuhenkeä samaan aikaan. Ja se, että toimii matkakellona erinomaisesti. Löytyy GMT, tupla-aika ja todella mukava 70-luvun henkinen ranneke, integroitu ranneke. Ja kellotaulut tässä hintaluokassa todella kivan näköisiä. Kiva uutuus, Citizeniltä ei ole joka myymälässä saatavilla. Ja mun viimeinen valinta ja viimeinen nosto on kello, mitä mä oon aiemmin jo ihaillut. Eli Certinan titaaninen 38 mm diveri. Tosi hyvä allrounderi, istuu ranteessa äärettömän mukavasti ja todella kevyt kello titaanikuoren ansiosta. Tää on mun mielestä tosi hyvä allrounderi ja yleensä ottaen Certina on kellomerkki, mikä mun mielestä on vähän aliarvostettu. Viime aikoina nostanut todella paljon tasoaan. Sen nykyvalikoima on todella kiinnostava. Eli nyt on matka tehty ja ollaan takaisin täällä kotistudiolla. Oli tosi mukava reissu. Oli hienoa nähdä tuo Dune Part 2 elokuva. Iso kiitos Kultasetterille tuon ensiltanäytöksen järjestämisestä. Kannattaa käydä tuo leffa kattoo, etenkin isolla kankaalla. Todella näyttävä, hieno leffa. Ja samalla voi yrittää bongata noita Hamiltonin Desert Watcheja sieltä elokuvasta. Mut hei, mua kiinnostaa ennen kaikkea se, että mitä mieltä tuot tämmöistä videoista. Tämmöiset yritysvierailut, käyvä jossain kelloliikkeessä, kellovalmistajalla ynnä muualla. Onko nämä kiinnostavaa sisältöä? Jätä kommentteja tuonne alas. Ja jos sä tietenkin tykkäsit videosta, muista painaa tykkää-nappia ja tilaa kanava. Mutta palataan seuraavalla videolla. Moikka!